Lähiruoasta on ihan turha minusta puhua niin kuin yhden kunnan. Eli jos siitä halutaan saada niin kuin tuottavuutta ja aluetaloudellista hyötyä, niin se täytyy toimia koko alueen, niin kuin esimerkiksi Lapin läänin Keski-Lapin alueella ja jopa yli kuntarajojen ja maakuntarajojen. Olen Veri Ahola ja toimin tässä Sodankylän kunnassa ruokapalvelupäällikkönä. Olen ollut siitä huhtikuusta 2012 lähtien, eli tulin tänne rakentamaan tätä keskuskeittiösysteemiä ja suunnittelen tätä ruokapalvelua, että miten tämä pitäisi hoitaa ja toimia. 2015 me ollaan erottu hankintarenkaasta ja alettu kilpailuttaa elintarvikkeet itse. Me ollaan kehitetty niitä reseptiikkaa, että miten me saadaan toimivaksi ja ahvenpasta. Eli siitäkin tehtiin useampi näyteerä ja sitten löydettiin semmoinen hyvä resepti. Ja siitä on tullut aika suosittu, että meidän koululaiset oli lukee ensimmäisen kerran oli ahvenpasta tarjolla, että se on lohipastaa. Me ei osteta kypsennettyjä tuotteita, vaan me tehdään ne itse ne komponentit niin kalasta kuin lihasta. Sillä tavalla me poikkeamme siitä perinteisestä keittiöstä, ammattikeittiöstä, että periaatteessa ihan sieltä tavaran toimituksesta jätehuoltoon kaikki prosessit piti käydä läpi ja miettiä, että mikä se on ja mistä voidaan niin kuin säästää. Että meillä on oma juurestenpesulinja, me pystytään ottamaan ne multaiset perunat ja tuotteet sisälle. Ja se ammattiylpeys pitäisi saada takaisin, että kyllä täällä julkisellakin puolella on ihan yhtä hyviä ammatti-ihmisiä, kun vain annetaan tehdä ja annetaan mahdollisuus. Koskaan ei ole täydellistä keittiötä. Se on, niin kuin aina on kehitettävää. Nyt on tultu varmaan se vaikein tie läpi tässä kehittymisessä. Henkilökunta alkaa niin kuin nauttia siitä tekemisestä, että nyt on tullut semmoinen tekemisen meininki siinä hommassa. Että me ollaan onnistuttu varmaan niin kuin sen takia tässä, että meidän yhteistyö on ollut saumatonta. Ei kukaan ruokapalvelupäällikkö yksin saa näitä prosesseja, jos ei siellä ole tosi hyvä tiimi takana, joka toimii, hyvä työjohtaja, joka vie niitä prosesseja eteenpäin ja sitten tavallaan se johdon tuki takana. Eli siitä kiitos kyllä meidän ravitsemustyöjohtajalle, että se on niin kuin sitoutunut tähän työhön ja muuten me ei oltaisi tässä. Ne prosessit on ollut raskaita. Airi joskus sanoikin mulle, että hän syö hattunsa, jos saattaa onnistua. Ja nyt se on sitten se hatun syömisen paikka.